Hyvää vuohenputkea ja sitä riittää. Luonto on niin antelias. Vuohenputken nuoria nuppuja voi käyttää esimerkiksi vuohenjuustodippiin. Ja ne on jotain näin tämän suuruisissa kasveissa on hyviä nuppuja, niistä voi ottaa nämä varret pois ja laittaa vaikka erikseen tuohon keitettävään pinoon. Uuden vuohenputki kunnolla. Vuohenputki leikataan. Niin laitetaan vähän suolaa, oliiviöljyä, viinetikkaa, lisätään sitten tämmöistä pehmeätä vuohenjuustoa, muutama pallukka ja sotketaan ne sekaan. Tulee niin vihreät, lisätään vielä.